Hyvää päivää kaikille, minä olen Jelpi, kuten aina, ja tervetuloa Binding of Isaacin pariin taas kerran. Me viime kerralla pelattiin Greediä Lostilla, ja siitä ei tullut mitään. Melkein tuli, se oli lähellä, mutta ei tullut. Ja joo, tällä kertaa tehdään jotain muuta. Mitäs me muuttaisi tehdä? Valitaanko me vaan hahmo suoraan, katsotaanko me normirunia Lostilla, vai katsotaanko me Edenillä Megaseitania, vai mitä me tehdään? Mä en tiedä, mitä me tehdään, jos pitää suunnitella etukäteen. Vedetäänkö normi Isaacruni taas vaihteeksi? Vedetäänkö keeperiä? Keeper on kyllä ihan shit. Fuck! Vedetään normi random pitkästä aikaa, katsotaan mitä se tulee. Jos se tulee joku sellainen, millä me ollaan vedetty jo. Aseisol, no tää on aika easy runi sitten. Fuck, no mennään Aseisol. Voidaan me löytää uusia esineitä, jee. Me ei voida unlockkaa mitään. Se on se pointti oikeastaan, miksi mä pelaan tätä näin, mutta pitkästä aikaa Aseisol. Tää on tällä easy peasy lemon squeezy runi. Mitäs teillä menee? Toivottavasti menee hyvin. Nyt on jo lokakuu, miettikää sitä. Loka fucking kuu. 2 kuukautta, niin tää kuukaus on ohi. Kuukaus, what? 2 kuukautta tää kuukaus on ohi. Jere osaa taas päivämäärät. Ja vuosi on ohi sitten, 2 kuukauden päästä. Joulu ja sitten uusi vuosi ja sitten on taas 2018. Tai ei taas, mut niinku, you know. Me tosiaan aloitettiin kanssa kaljakamuille vihdoin se Isaac. Mä en tiedä millainen jakso tulee näkyviin. Mä en tiedä kerroks me viime viikolla sitten, me aloitettiin sen kanssa uusi sarja. Niitä jaksoja ei ole vielä tullut, Mikko on vasta renderöity sitä. Ja ollaan siis kuvattu Isaacia, mutta ei ole vielä näkyvillä. Eli jos ne kiinnostaa ne kaljakamu-videot, missä me pelataan Isaacia tai Mikko pelaa ja me overitään opettaa sitä. Mikko tosiaan pelaa siis ekaa kertaa sitten. Niin Niin kannattaa subata kaljakamut. Joo, eikä tällä muuta, mennään vaan eteenpäin. Late juniori. Noin. Range up. Eteenpäin. Jep, jep. Ja tosiaan mä sain kuvattua kans sen pubki-haaste-video sydemiin, mistä mä yhdessä vaiheessa puhuin. Mä en oo vielä editoinut sitä. Jostain syystä en oo jaksanut. Ja tässäkin varmaan editoin, että saatte sen tubeen. Miten toi äsken väisti ton mun biimin? No jaa. Näin. Taas oli silloin tällaista vitu kiitämistä vaan. No, miten se taas meni vaan yli? Mä en nyt oikein taas oo mukana tässä toiminnassa. Koko ajan saatana otan osumaan. Noin ja noin ja mikäs siellä vielä on? Sinä saakeli. Missä on meidän item room? Siinä. Siinä ei kauan mennyt. Freeze effect. Tosiaan mä en nyt pelaa kauhean tosissaan Aseisolilla, koska tava tälleen. En mä saa täällä mitään aikaa, mä oon mulkannut täällä kaikki. Ainoa mitä mä voin saada, niin on vaan uusi esine, mitä mä en oo vielä löytänyt. Unlockannut, mutta en oo löytänyt. Tää toi, mä en tiedä, mitä se tekee tälle Brimstonelle. Se ampuu vähän nopeemmin. Hyvä, kun mä nyt sinne tulee. No. Selvä, tapasit itses. Speed up. Kapisteila vai Incubus? Incubus on aika lit. Mä en oo saanut kyllä kapiru niin pitkään aikaa, mutta mä en kuole, jos mä otan jomman kumman näistä, joten en ota kumpaakaan, joten hei hei. Sä kuitenkin nyt sen Angel Roomin. Ja sit sä pääsee Megaseitani, koska taas peli tykkää, että ai sä oot mennyt Megaseitani, no eihän Megaseitani. That's Geeky varmaan tulee tässä vastaan, koska mä en eti sitä. Näin. Mä yritin saada sen tohon Tinderrockin luokse, mutta ei jäköjä sitten. Nyt mä saisin sen sitten otettu jommankymmen niistä, niin. No.
Onko mä koskaan kysynyt, mikä on teidän lempihahmo Isaacis? Millä te tykkäätte pelaa? Aha. Range taas tuolla räjähyksellä. Mä en oikein onnistu pitää noita sinisiä sydämiä nyt ollenkaan. No se jääty. Fuck. Ja sinä siitä noin. Aha, mistä se yks... Miks mä menin tuota päin... Huomaatte, mä en oikein mun elementissä tällä hetkellä. Taas hetki aikaa, kun mä oon Isaaciin koskenut. Huomaa, mä en itse pelannut silloin, kun kuvattiin Kaljakamolla, sitten Mikko pelas vaan. Mä olisin niin toivonut, että täällä olisi ollut sininen sydän tai jotain, mutta ei. Two of Diamonds, se tuplaa meidän rahat, joten no, jos mä saadaan jostain rahaa, niin käytän sitten. Kärbä. Tuplasi nyt. Bossi on jo tossa. Mä oikein sen mun fuulin takaisin, jos me mennään boss rushiin, mutta kusettaa sitä urakalla. Noin. Ja mitään muuta kivaa. Jätiks me item roomissa? Ei olla käyty. Mennään takaisinpäin sitten. Kattokaa, kun meillä löytää meidän item roomista jotain turhaa. Se varmaan Bob's Brain. Vittu mikä kierteellä ampui toi yksi taas ton homing shotin. Se oli tässä ensin kutilleen sellainen niinku toho. Periaatteessa kestää taas ladata, tarvitsis tuota tears appia. Kuollaan ihan kohta, miettikää sitä. Tai sitten ei, koska me saatiin Capricorni. All stats up. Nyt meillä on yksi punainen sydän, minä sanon musta. No meillä on yksi mustasikin sydän. Wake up, get up, get fucked! Kusk. Devil Dealia me tuskin tullaan saamaan tässä ne. Jos saadaan veikkaa, että mä en uskalla ottaa sitä. Tuha tähän. Noin, au. No sit taas HP appi. Shiny Rock on itse asiassa ihan ok, jos mä haluan. Mä pidetään se. Mä en tiedä mitä toi kaammin hyödytti toi. Mikä... Mato matala. Varo vaaraa. Tuu se pääs läpi taas siitä niin. Ihan vaistaa, että tulis joku Magic Mushroom. Hypertykäp, no mä semmatan ehkä mieluummin. Pillas! Speed down! Nää oli taas hyviä pillereitä. Kauan tää sininen sydän pysyy, mitä veikkaatte? No. Jotenkin tottunut, että ampuis nopeammin, mutta ei. Tää laitetaan vuoden. Tosiaan ihmisillä on taas vähän vaikea käsittää sitä, että mulla ei edelleenkään oo sitä Afterbirth Plussaa. Jos mulla on Afterbirth Plussa, niin tää sarjan nimi on Spanning of Isaac Afterbirth Plus. Ja sieltä tulee edelleen kommentteja. Hei, jos sä teet näin, sä pääset uutta bossia vastaan. No en pääse, kun ei oo sitä DLC:tä. Tänne päin. Ja tosiaan, Kaljakan muista, kun tuossa puhuin aluksi, niin aina saatte ehdottaa uusia pelejä. Joko täällä tai sitten niiden videoissa.
Linkki löytyy aina siihen tuosta videon kuvauksesta plus sitten videon lopusta, jos mä muistan sen sinne laittaa. Välillä unohtuu. Puhutaan mulle pilleri. Eikö se on tää kloonaava kusipää? Kolikko. Missäkään suunnassa item roomi nyt ois? No ei ollut täällä. Mä en tiedä mitä esineet mut puuttuu. Mä muistan, että mä oon unlockannut jotain, mitä mä en oo vielä saanut, joten... Jos ne vaan löytäis. Mä en löytänyt kaikkia niitä the mind, the soul, the body. Mindin mä oon nyt ainakin löytänyt vissiin soulin, mutta bodya en. Jos se löytyis, niin olisi aika bueno. Olisiko Jera? Hagalas, no jaa. Täällä mulla on käyttäis. Game Kid. Otetaan se. Explosive Diary ja Amnesia. Oi pojat. Aha. Heti kun unohtaa mihin suuntaan pitää mennä, niin... Tässä on hyvä. Vietään se. The Zeus. Noin. Saan kun mä nyt kuvaan tätä tällä sunnuntaina, kun tää tulee näkyviin sunnuntaina, niin saan nähdä kerkeinkö tänään striimaamaan. Mä haluisin striimaa, mutta mä menen katsoa ton Mikon kanssa ton, sen uuden It-leffan. Niin, saa nähdä. Kiitos. Naula vai lapio? Vai kapis kollar, no otetaan se. Nyt jos mä olisin ottanut sen yhden, mulla olisi ollut kaksi kapiesinettä. On taas kusetusta tämä. Mä halusin ottaa naulan, mutta... minä näillä. Ihan sama. Plop, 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 musiikkia. Plop, musiikkia. Curse of the Darkness. Nyt tää brimstone valase. En koske kasii. Näin. Se oli jännä katto kanssa, kun Mikko pelasi sitä Rebirthia, kun se pelasi ekaa kertaa, se ei tiennyt mistään mitään, mutta... Niinku... Ne oli aina ne default floorit, ei ollut niitä uusia unlockkeja, sit kun se teki jotain, niin sieltä unlockkasi just tää perusasioita. Niinku... esima. Ihan nyt tätä HP tulee. Mikäs sellainen perusasia on tässä unlockassa? Sitten joku Moms Contact tai joku tällainen. Ja tosiaan me pelataan siinä ihan Rebirthia, siinä ei mitään DLC:tä. Joten jos mietit, menkää hushi siinä, niin sitä ei oo siinä pelissä. Eikä ole Lilittiäkään, eikä Keeperi, eikä Creedmodea. Se vaan on. Normi Rebirth. Kama ainakin riittää. Toi on dead. No toiki. Plop. Hermit. En tarvi hermittiä. Hermitti voi painaa helvetti. No kun menitte sellaiseen hienoon jonoon. Joo, ei tässä muuta kun mennään vaan. Bloatti, my favorite boy. Älä nyt hypi, kun mulla on täällä päällä kusipää. Noin. Get fucked. Asshole. Nyt devilii leistettu. Dank Depths. Neljäs avain.
Me on saatu damage appea QC Capricorni. Se on ainoa mikä meillä on. Eiku, toi Ceremonial Ropes on kans damage appi, mutta... Se on legit damage app, niinku, tiedätkö, se sanoo, että hei, nyt sun damage nousi. HP laski ainakin tossa. Vittu, toi ottaa kaukaa ton. Mun tää menee ihan naamaa kiinni. Range down vielä, mutta tää menee vielä enemmän naamaa kiinni nytte. Kumpi käsi sieltä tulee, luuranko? Tulee useampi sitten, noin. Siitä voisi tulla taas kiva, joku kapi esine. Pillereitä. Nyt tulee niinku pillereitä ja HP:tä. No HP:stä puheen ollen. Mä en halua mennä tonne, mä haluan mennä tänne. Kauanko tääkin taas pysyy. Meinaa tulla aivastus. Oh no. I feel it. In my nose. Jotenkin se taas sellaan haamuaivastus, se ei koskaan tule. On vaan se tunne. Vittu, että tuntuu, että kohta tulee. Heipä hei, miten menee? Mennään tänne päin katsomaan, missä se meidän itemiruumi on. Ja sieltä oli sitä kivaa. Miten olisi vaikka Magic Mush. Siinähän tämä. Dio! Ei mun tarvitse tutkia enää mitään. Tietenkin Curse Roomit vois käydä, mutta... Nää. Nää. Terve, mom! Mä oon jäädyttää melkein aina. Se vissiin menee sen tikkien perusteella. Tikillä meinaa nyt, että tiedätkö, kuinka monta periaatteessa osumaa se tekee. Tää Brimstone. Ja Angel Room. No joo, kurkataan sinne. Bible, hyvä se tässä vaiheessa tulee. Jaa, fuck it, ihan sama se on. Au. Sä oot aina vaan kusipää. Toinen saan. Se on ihan nice. Mä en ota Biblea, mä en tarvi sitä. Antaa saan. Antaa toi. Mennään Boss Rush. Mitäs täällä on? Isaac's Heart! Tota mulla ei oo. Mut siinä on Quackshotkin! Bullshit! Quadshot jos vitun OP, mutta tota mä en oo saanut vielä kertaakaan, että ei voi ottaa sen. Miten toi toimii, niin mä en itse ota damakea, vaan toi sydän ottaa sen damake, jos siihen osuu. No wow. Au. Voitko kuolla? Come on! Päälle sitten. Kiitos. Carrion Queen! Se meni taas hyvin. Puolet nopeasta meni siihen, että mä tappelin ekaa fucking babyä vastaan. Morrowhound, miten menee? You're fucking dead. Missä se maski on? Nois mulla tää jäädytys. Ah! Ammuhan se Brimstones nytte. Näin sitten. Video lähtee ainakin äkä se. Noin. Mihin se? Siellä. Vittu mä sit ottaa tätä vastaan vatsia jossain isossa huolessa, kun ei näe mihin se menee. Kaksi Gerd junioria, no voi perkele.
Tää ei pääty hyvin. Aha, se osuu mun selvä. Ne nää kutittaa! Kaikki tapahtuu nyt tässä kun pelaa. Voi perse. Läjät, antakaa mulle HP:tä. Onko täällä maassa missä edes HP:tä? Onks mä kerännyt kaiken? Jish ja pin, eiku freili. Luojako on taas hankalaa. Mä teen paljon damakea, niin paljon mun damakeissa on. Okei, okay, on se aika paljon, mutta silti. Katsokaa miten paljon toki shottaa vahinkoa vastaan. Woho! Relax, take it easy. Jos täältä tulee bloat, mä käytän nyt ton sun-kortin. Tän pitäis olla yksinkertainen wave, mä otan eka vaan ton. Mä otin silti damakea. Lähti nätisti. OP:tä. Toi on peep, toi ei bloat. Gördi ei koskaan ammu tässä. Mä otan ihan tyhmää damakea, kun se ostaa tosta sen damaken tosta hevos saatanasta. Peep on dead. Peep, peep, motherfucker. Tiedätkö, että tulee jossain vaiheessa bloatti? Okei, aina. Horseman ei tullut yhtään vielä. Mitenkin pitäisi tulla kaikki. Jäni sen sitten nyt, koska on se varmaan kuollut. Perkele! Nyt tulee bloat. Angel man! Mun speedi on shit. Mun damage on shit. Mun range on shit. Nyt tehdään vuosisadan klutsi. Tästä ei, kun toi fucking sydän ottaa osumaan. Missä on elämä? Siellä. HP:ta. Ei. I'm dead. Ihan sama, mennään vaan. Näillä sydämillä. Mulla olisi ollut oikein M-kiri, mutta ihan sama. Oi, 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 oi. No, näillä sydämillä pitäisi mennä sitten. Kokeillaan. Ei, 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 juttu toinen! Juh, tuota. Boss rush. Ei mun vahvimpia juttuja. Mut hei, nyt me saatiin listalle Isaac's Heart, eikö saatukin. Täältä puuttuu vielä yksi, mikäkään se on, mä ees muista. Tämä. Mikä se on? Demon Baby, Mom's Knife. Täällä on kaikki, eikö ookki, joo.
Isaac's Heart, mihinkään se meni? Hyvä, että alkaa tunnistaa näitten perusteella. Missä on Isaacin sydän? Mun mielestä se on näitä Lost Unlockeja, niin... Missä se on? Lost Unlockeja on kyllä täällä, joten... Mutta niin mä oon löytänyt vaan Mindy, mut puuttuu Sol ja Pari, mut mä oon ulkannut ne jo. Mä en oo saanut niitä vielä. Miks mä en löydä nyt sitä sydäntä? No jaa. Ainakin mä sain sen, te näitte, että mä sain sen, pakko se jossain täällä on olla. Joo. Okei, okay, no. Sellain. Lyhyt video. Kokeillaan vielä nopee... Lostilla. Nopea Lostilla tähän loppuun, että tota... Saadaan jotain pituutta tälle videolle. 99 pommia, selvä. Mennään niillä. No. Oh no. Oh no. Sinne meni Holy Mantle. Onneksi tää ei oo sellainen pommirunkkari. Zavordo. Näin. Perse. Hyvin menee taas nää runit. Joo, mennään vaan. Ei muukaan auto. Ei oo damage appi tai mitään. Nää pommit ei mikään hyvä autos Lostilla, mut... On paha pommeja. Stop spamming you shit! Tää ei haittaa, kun se tekee tätä näin. Se voi satuttaa itteäkin siinä. Näitä jos se spämmii, se on perseet, kun mulla ei kauan tuhota se, kun ei oo damagea. Mä en saa hyökätty itse tähän tyyppi ollenkaan. Spämmii. Pommeja, visko pommeja, ei, toi ei pommi, toi on pallo. Toi on pommi, hyvä. Tuu päin, melkein tuli päin. Miten se ottaa tosta damagea, tai tosta? Näni. Oh my wow. Turha OP-appi. Candy, oh no, siellä onkin vaan fucking partaterä. Curse of the Lost on nimenomaan. Onneksi on pomme. Goatheadi, no se on ok. Nyt vaan pitäis selvitä sinne bossiin asti. Damake ois jees, damake ois jees. Voisitko mennä perseesees? Noin. Noin. What? Melkein otin osumaan. Niin, siinä neon runkkari. Kuole. Avaim. Avaimämmä. Osaan puhua suomea taas vaihteeksi. Gärbäsiä. Tarvisin damage. Onks se niin vaikee löytää? No! Hämiksit kun niihin ei osu? Missä on item room? Item doom.
siellä. Kato, kun nyt tulee, jos päästäisiin bossi hengissä läpi, niin Devil Roomista tulee vaan sellainen, missä on vaan kolme arkku. Ihan fucking varmasti. Tai sitten siellä on vaan mustia sydämiä. Se olisi vielä parempi. Piggy Bank. No, otetaan se ihan sama. Hyvin jää sinne taas niinku 99 pommia. HP-appi, Piggy Bank. Niinku, näillä voitetaan Lost Runi. Mä menin aika hitaasti, koska mulla ei damage-appi, niin mä en oikein pääsen ehkä hushi. Eiks hushi on me? Ei oo menty. Melkein menin sinne yhdessä videossa. No tässä pitää joon kaikki spesiaalit. Boss rushi. Sitten minkä seitan ja greedia. Hush. Mikäköhän näistä nyt on oikea suhteen näköjään eteenpäin. Hei kato, voidaan ottaa taas vähän HP:tä Tinderrockista. Miten, eiks se ookin? Jees. Small rock olisi se paras, mikä sieltä voisi tulla. No hei, tämähän kävi hyvin. Tähän kun mulla ei ollut tarpeeksi pommeja tuhota sitä itse. Gold headi näin aikaisin on aika unelma. Se on fucking dream come true. Mihin mun tässä mennä? Vitun Curse of the Lost. Ei. Tännekö? Ei. Pitäis käydä kaupassa. Kriidi. Ei. Konverter. Joo, sen mä ostan tälle. Mitä? Toi kortti nyt ehkä on paras vaihtoehto. Niin. Oispa kartta, minkä nähä. Nani. Testasin vaan. Ylhäällä on käyty. Alhaalla on käyty. What? Mä niinku legit en tiedä mihin vittu pitäis mennä. Tänne. Tänne. Ylhäällä on tämä. Alhaalla on tämä. Oikealla on tämä. Eli tänne, tää on nyt sellainen missä ei oo ainakaan mitään. Tänne ei enää ikinä. Tässä on nyt tää iso huone, jos mä menen ylös. Täällä on. Mä en nähnyt tätä ovea. Läjät kuolee. Kestää ikuisuus, saadat kaikki saas hengiltä. Ja se oli tässä taas. Jos on, no joo. Täällä Tinder Rocki, mutta antaa olla. Olkoon. Tässä on Krampus heti ekas kerroksessa ja mulle damage. Se on toinen vaihtoehto. Toivottavasti tästä nyt droppaisi joku damage appi. Eiks niin monster? Eiks sun sisällä tällä hetkellä joku damage appi? Haluatko antaa sen mulle? Haluatko suojella sitä vaan vitusti? Tosiaan joku kanssa sanoi viime videossa, että mä huomaan siitä, jos mun hehku häviää, niin onks mun holy mantle mennyt. Joten pitää tästä silmää. Mä en sä tajunnut, että siinä on joku hehku. Nyt mä sit näen sen ekaa kertaa. En oo kiinnittänyt huomiota aikaisemmin. Et ei tarvitse resettaa sitä esim. Greed modessa. Mä oon käyttänyt vitu pommeja. Noin. Niitä riittää.
Pentagrammina. Se on damage-appi. Kiitos, monstro. What by? Nää on itseasiassa aika hyvät. Tuleeko tästä nyt yli pitkä runi? Luolasi on minä. XL Floori. No se ottaa meidän aikaa vähän kiinni. Mä otan ison paskan pois, niin kun se syöksyy. Kiitos. Oli meidän damage nyt on. 3. 3. 4. Avaimiakin on just 3. Saadaankin täällä ne itemroomit auki. Niitä on 2. Kammottavaksi. Meitä on 2. Holy Mantle on fucking gone. Syöksy kusipäisesti päin. Ja säikähin. Pinky eye. Daddy long legs. Ja avain takas. Oh god. Olis voidaan olla tuolla kaukana. Melkein osuin. Mä oon ton lähellä, kun se Daddy Longs kuitenkin tappaa sen. No niin, saatana. Ehkä mä totun luo tähän väistelyyn ja pysyn täällä kauempana ihan suosiolla. Daddy Longs saa hoitaa noin kauempana olevat. Tulkaa lähemmäksi. No niin. Kiitos. Voi pojat. Onneksi on Spectral Tears. Miksi mä muistin, että Losti alun perin, niin kun ne ajatteli, suunnitteli sitä, niin sillä ei se ollut Spectral Tears. Aina kun sen kyky on osunut sun lentää. Siinä se tuli, mutta se Small Rock. Kiitos peli. I love you. Olis meidän damage nyt on 4. Small Rock ja Pentagram taitaa nostaa suoraan vain yhdellä, niinku tasan 1. Koska ne on vaan likit damage up. Jotkut on sellaisia multipliereita, markipliereita ja jotkut taas sitten jotain muuta. Kauppaa, ei tarvi mennä. Mitä siellä olisi fucking Broken Watch olisi varmaan ehkä paras. Ei Broken Watch, kun toi Stopwatch. Itse asiassa mä haluan katsoa, onko siellä se. Ei oo. Mut sut me voidaan räjäyttää, hei hei. Ja edelläkään nähnyt, mä en koskaan saanut videolla sitä, kun mä räjäytän tollasen, sit pula se greedy fightti. Koska kerran on käynyt se. Ja mä olin sellainen, what? Olisin niin monesti räjäyttänyt noita. Mä en tiedä mikä se prosentti siinä on, että se voi tulla. Mä en tiedä miksi me saa avaa näitä, koska sieltä ei voi tulla muuta kuin mennään turhaa shittia. Tietenkin arkkoja voi tulla ja avaimia. Pommeja mä en tarvi, sinisiä sydämiä mä en tarvi. Mitäs muuten sieltä voisi tulla? Okei, miten? Arkkuja. Arkkuja. Farkkuja. Oho, no nyt on rahaa. Magician Stars, no. Toxic shit. Mä en itseasiassa... No otetaan nyt ihan sama. Saa pommit takas 99. Minkäs mä halusin pitää? Se on Warden, kun popataan se on... Se on niinku eka normi boss fight ja sit se double trouble sen jälkeen. Thanks. Magician vai Stars? Otetaan Magician. Ei kahden vaikea löytä näitä bossihuoneita, eiku itemhuoneita. Mitä toi Stars tekee, siis se on teleporttoista suoraan itemhuoneeseen.
Skadam, skadam. Lock up. Mutta toivottavasti nyt ei tuu fuck up. Shut up. Shut up! Hei, meillä on pommeja, joten Chubbyhan on ihan helppo. Easy peasy. Nää championit lähtee helvettiin vaan tältä ympäriltä. Kiitos. Boom. Boom. Harvoin, että näille ei voi syöttää pommi. Hallo, all stats up. No niin, nyt tapahtuu. Monstro. Doppler törpels. Molemmat on siinä hyvä, ei tarvitse alkaa väistellä, jos olet ilmasta tulee. Hämää välillä toi fucking Daddy Long Legsin varjo, että missä se menee, kun... Ja mikä sieltä tippuu. No. Krampus on varmaan next. Tätä HP-appi, nyt taas antaa turhaa shit. Mihin se tuli? Sinne. Okei. Okay. Tietenkin jos mä halusin sen Megaseiteni vetää, niin no jaa, ihan sama. Ei mennä Megaseiteni nyt. Kerää vaan kaiken mahdollisen. 41 minuuttia mennyt. Sä oot kunnon lost runi tässä aikaa. Vaikka piti vaan sillä, että ne on lolo. Tietenkin boss rushia voidaan koittaa, se meni äskenkin niin hyvin. Nyt meillä on vaan vähän enemmän tavaraa sitä varten. Noin. Magician. Se mä haluan ehkä käyttää just siellä boss rushissa. Miks mä en koskaan voi saada Lostilla mitään oikeesti hyvää? Millä runilla meillä oli se Mom's Knife Brimstone combo? Miks se vasta ollut? Se oli se joku Judas runi tässä olla. Oi perse. Onneksi on damage appeja, koska muuten olisi aika... Okei, mikäs tämä on? The Word. Tämä on kolmas The Word, mikä me saadaan jo tässä runissa. Niin kuin en valita. Oho, Gurgles. Miettikää, kun Mikko pääsee sitten jossain vaiheessa sinne, kun Isaacia pelaa, niin se kokee bloatin ja kaikki nää ihan uudet. Ai että mä odotan sitä, kun pääsee niitä vastaan. Taurus. Taurus on ihan ok. Nähdään meidän secret roomikin. Voidaan siellä läpällä kurkkaa. Meidän kännis läpällä. Itseasiassa meillä on kiire, jos me halutaan mennä boss rush, joten ei ehkä kurkatakaan. Om, jos halutaan mennä. Saa nähdä, keretäänkö. Kurkkaanko tän kaupan? Ei, ja stopwatchia. Tämä speed down nyt ei kauhean vaikuta, niin kun auta tähän näin. Mun on, että Taurus antaa speed down. Avain. Apua. Tää käy vielä edes maanfaitti. Brownie, voi perse. Niin sellainen bullet hell, että vaikea olla ottanut osumaan. Noin. Krampus.
Nyt mä tarvin sulta sen yhden tietyn asian. Ainoa mitä mä haluan on se fucking sun pää. Kiitos. Kato, olisiko The World? Ei sentään. Sitten pitää mennä. Itse asiassa jos olisi ollut toi Emperor, niin se olisi ollut perfect. Se olisi teleportannut suoraan sinne maanfightiin. Sitten. Nyt on kiire pois. Totta kai täällä vihollinen, missä kestää kauan. Koska se pitää odottaa, että se spavnaa. Näin, ihanaa. Nyt Taurus aktivoitu. Saa nähdä, tiukille menee tää boss rushi. Hus voi olla mahdollinen. Jos tää nyt ei onnistu. Mä en pitkään aikaa nähnyt nopeita kusipäitä näistä tyypeistä. Oh, tää on mun speedy on shit! Tuntuu, että se bossi on täällä päin, mutta olisiko se itemrumi kanssa? Se on niinku aika bueno, se olisi. Tästä ei bossi ole täälläkään, selvä. Okei. Okay. Oi paska. Tää musta tuntuu, että mun speedini niin tappaa mut vielä. Ainakin tällaisten vihollisten kanssa. Ai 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 ai. Jokainen suunta mihin mä en oo väärä. Niinku, joo, en mä kerkeä boss rushia enää mitenkään. 30 sekuntia aika. Siinä on itemrumi. Vittu mikä huono. Mä en nyt näihin koske. No jee, miten tää tulee aina kun mä pelaan Lostilla? Mä en ottanut damaa käytös. Wow. Wow! Oh fuck, no kiitos Daddy Longlegs. Mitäs täältä löytyy? Ei edelleenkään yhtä PFF, sen otan. Otin näköjään pillerinkin. Jes, se oli hyvä pilleri. Hanged man on turha. No, rip. Ripulimies, ripulimies. Avaimia nyt ainakin jo. Isak! Mennään chestiä samas. Kummatkin suunnat menti. Book of pelaajalla on itse asiassa aika liitty. Me and my shadow! Book of pelaajalla vai Krampusen pää? Meillä on kyllä aika hyvä ne okka. Damage appia vai tollai legit blasti, mikä tuhoaa kaiken? Minä damage appilla. Olisinko mä pystynyt kusettaa tota ihme donate-jäpää? Olisinko mä pystyn niinku antaa sille sen Holy Mantle HP:n? Mennä ulos, tulla sisään, antaa sen taas, mennä ulos, antaa sisään, siinä kyllä kestää saatanen kauan. Tämä on tunnin mittainen video kohta. Herst room, jee. Sydän, jee. Täällä me voidaan näyttää vaikka miten. Kato, kun tämä antaa mulle breakfastin tai dinnerin.
Winner, winner, chicken dinner. Annahan mulle nyt jotain kivaa, miten ois. Avain. No, kiitos. No, selvä. Hei hei! Sut mä vaan räjäytän, koska lol. Retrovision. Mä olisin tosi kiva kävellä piikkejä päin, niin se olisi kuollut. I'm so fucking slow! Oh-oh, tää ei muuten kiva huone. Wow, no sinne meni holy mantle. Jee, sydän. Varsinkin ilmekin tulee vittoman hidas. Tää Lostin ilme. No. Speed up pilleri, jos jees. Peli, ootko kuullut sellaisesta? Speed up pilleri. Kolikeita. Enkeleitä, onko heitä? Päällä tämän maan. Tossa on Tinder Rocki. Sen voisin tuhota. Oh my fucking god. Se on vielä sinä. Skräm. No ei tarkoitus ollut mennä tänne, mutta ok. Mennään sitten. Tuleeko sieltä toinen käsi? Tuleehan sieltä. Tuleeko vielä toi yksi käsi? Ei tuu. Miten mulla tuu vielä hengiltä? Ai, sinne meni holy mat. Mat. Oliko sinne arkku sinne huoneeseen, mistä mä vahingossa guittasin ennen aikoja? No. Tuli ihan tänne. Parararap. Parararappa. Mäkin löytyi bossi. Veikkauksia, mikä bossi sieltä tulee. Miksi mä olisin sanonut Mama Gerdin, sitä ei tultais pitkään aikaa, mutta se on varmaan taas Conquest. Tai sit se on Death. Loki 2. Mä unohdan, että sekin voi tulla täällä. Sinne meni jo holy mantle. Kuoleks me legit Lokille? Lokki. Ihan vaan lol. Se resettaa kuitenkin taas parin floorin jälkeen. Memories. Ei nosta appia. Ah, niin me ei nähdä mitä nää on. Voi pojat. Olisiko joku brimstone? No jee, lentäminen. Missing page 2. Eiks toi on damage appi? Tiersappi näköjä kans. No mutta ihan saatana nopeasti kyllä nyt. Sitten tänne. No, onko taas vaikea osua. Nää speedi on nyt kyllä ihan jees. Oh my god. Ette ammu. Pommeja mä en nyt oikein tarvi. Kaksi frättiä. Rättiä. Ja pommeja, wow! Oh, tää on näköinen huone. Jotenkin outo layoutti. Tuo punainen lattia näyttää oudolta.
Ota pommi. Mä en tiedä, että jotkut aina kysyy, että hei, voitko tehdä tuota tämmösiä haasteita aseisilla, hush. Niinku, what, eihän se mikään haaste, jos se on yks niistä helpoimmista. Ja mikä mä äsken päässy aseisilla sinne asti. Moi jee. Kolme minuuttia aikaa päästä It Lives, jos mä haluan päästä hushiin. Siellä Tinderdropkin tossa yhdessä huoneessa äsken, missä oli tyhjä huone. Näin kyllä, en tiedä näettekös te. Tai veikkaan, että mun ei tuoda kannata nyt sitä ottaa. Mitä sieltä tulis sellainen, mikä pelastaa tän runin? Ei sillä, että tää runi tarvis pelastua, tää on vähän mun pelaamisesta kiinni tällä hetkellä. Oh my god, se elää vielä. Iso kaveri. Big boy. The world? Ei, ei sentään. Daddy Longlegs, missä olet? Skadam, kiitos. Mikä sinne tippui sydän? Tässä on nyt se. Mä en halua käyttää tota puukoppia lajalli, koska mä en saa sitä chargea tohon hushfightiin. Sinne meni Holy Mantle. No, saa nähdä pääsikö mä sinne asti. Nää on niin pelottavia noin saatanan tota... fucking... noin ku... mä en tiedä yhtään mihin rakoosiin pitäis mennä, kun se aina osuu silti. Mutta sinne meni runi, hei hei. Melkein päästiin hushi. Kun se Holy Mantle meni niin alussa pois, niin... sen takia vähän kusi. Mut joo, sellainen kaksi runia, aika pitkä video. Oikeastaan tunnin mittainen. 57,5 minuuttia näyttää toi bändikemi tällä hetkellä, mut joo. Ei mulla muuta, näkyillään striimeissä, näkyillään vähän kaikkialla muuallakin. Ensi viikolla tehdään taas jotain muuta, mut joo, jes. Ei mulla muuta, se on moikka moi, viettäkää hyvä loppupäivä, morjens.